Alkukevät on Helsingin rannikolla vielä paikkalintujen näytöstä. Varislinnut ovat näkyvimpiä ja äänekkäimpiä lintuja. Ruokintapaikoilla pienet paikkalinnut ovat tankanneet ahkerasti läpi talven ja saavat valita parhaat pesäpaikat ennen muutolta palaavia kilpailijoitaan. Vanhan kaupungin lahden sulettua paikalle rynnistää vesilintuja. Telkkiä, kanadanhanhia ja merihanhia sekä harmaa haikaroita ilmaantui alueelle heti maaliskuun alussa. Vasta huhtikuussa muutto pääsee täyteen vauhtiin, ja siitä alkaa yli kuukauden kestävä kevätseurantamme ympäri maata ja todellinen luontoharrastajan kiima-aika. Pitkän ja pohjoistuulisen kylmän jakson jälkeen tuli vähän lunta. Ei ihme, että siemenet yhä maistuu. Ruokinnalla mässäily on koleana ja harmaana päivänä laulamista ja soidinmenoja suositumpi aktiviteetti. Toisaalta lintunaaraatkin saapuvat monesti hieman koiraita myöhemmin tapaamispaikoille, ja ensimmäisillä saapujilla on nyt hyvä aikaa kerätä grammoja, samalla kun varailevat reviirejä. Lumisade pysäyttää muuton hetkeksi, mutta muutamien lajien ensimmäisiä yksilöitä on ehditty rannikolla jo havaita. Lokkeja, valkoposkihanhia, haikaroita. Muuten ei vielä hirveästi esimerkiksi kahlaajia, töyhtöhyyppiä ja mun eilen näkemiä punajalkavikloja lukuun ottamatta. Ne on myös saapunut ensimmäiset niittykirviset, mutta muuten on vielä aika hiljasta. Seuraavaksi pitäisi koittaa vähän semmonen lämpimämpi jakso. Mä ajattelen, että lähdetään sitä seuraamaan tonne Perämeren rannikolle. Liminganlahti kosteikkoineen 500 kilometriä pohjoisempana on Viikin vanhan kaupungin lahden kaltainen merenlahti. Alueella havaitaan vuosittain noin 200 eri lintulajia. Tällä kertaa 20 lajia on retostelua, sillä lahti on vielä jäässä ja lämpötilakin vain niukasti yli nollan. Olosuhteet vastaavat Viikin vanhan kaupungin lahden olosuhteita noin 1,5 kuukautta sitten helmi-maaliskuun taitteessa. Kevät on saapumassa kuitenkin lähipäivinä, mikäli lämmin jakso saapuu ennustetusti. Viikon päästä tilanne kosteikolla on siinä tapauksessa aivan toinen. Siirryn 20 kilometrin päähän rannikolta virtaavan veden äärelle Markkuuseen etsimään kevättä. Pieni Ängeslevän joki mutkittelee lakeuksilla vapaana, yhdistyen lopulta Liminganlahteen laskevaan Temmesjokeen. Joen törmät ovat vielä jäiset ja lumiset. Täällä ei näy mitään. Hämärtyvässä illassa kuuluu vain punarinnan ja mustarastaan laulua. Pellolta löytyy vihdoin lintuja. Tuhannet ja tuhannet metsähanhet ovat kerääntyneet ruokailemaan. Ne odottavat kevään edistymistä pohjoisessa ja jatkavat matkansa lämpimien virtausten mukana kohti pesimäpaikkojaan. Hanhia tulee ja menee, ja niitä löytyy lähes jokaiselta alueen pellolta. Sukupuuton partaalla aikoinaan käynyt kansallislintumme laulujoutsen on vielä metsähanheakin aikaisempi saapuja. Lapissa on paikoin vielä metri lunta. Yli 700 metriä korkea yllästunturi on kauttaaltaan lumen peitossa. Järvet ovat jäässä, mutta virtavedet auki. Pitenevät päivät ovat saaneet paikkalinnut aktiivisiksi. Lapintiainen tutkii ahkerasti sopivia pesäpaikkoja. Samoin tekee talitiainen. On kevään ensimmäinen lämmin päivä.
Lämpötila on kohonnut lähes 10 asteeseen. Ensimmäiset muuttolinnutkin ovat saapuneet. Laulujoutsenethan ne. Suolla ei näy meidän lisäksi olevan muita, mutta suon laidaltapa löytyy lopulta eräs tarkkailija. Hiiripöllö. Päivät ovat jo huomattavasti pidempiä kuin etelässä, mutta täydellistä pimeyttä ei enää tule. Todella hiljainen on tämmönen Lapin tummuva kevätilta. Silloin tällöin kuuluu joutsenten töräyttelyä jostain ja vähän korppien huutelua. Mut muuten täällä on aivan hiljaista. Siistiä. Yöunet jäävät pariin tuntiin, mikäli haluaa olla hereillä niin auringon laskun kuin auringon nousun aikaan ja nauttia vielä revontulien loisteesta. Aamuväijyn hiihdellessä löytyy viimein jälkiä todisteeksi muista kulkijoista. Syypäät ilmestyvät pian suolta. Kyseessä on sarvensa pudottanut valkoinen vaadin viimevuotisen vasansa kanssa. Kai. Yhdestä asiasta olen kuitenkin varma. Eikä porot. Minut huomataan lopulta. Porot teeskentelevät välinpitämätöntä, sitten kääntyvät epäilevinä pois ja lopulta ottavat jalat alleen. Riekon naurua ja teeren pulinaa kuuluu suon laidoilta, mutta vain yksi teeri näyttäytyy vilaukselta lentämässä tiehensä. Pikaisesti näyttäytyy myös kuukkeli. Joutsenpari äkkää saaneensa tänään uutta seuraa. Metsähanhia. Joutsenet kummaksuvat niiden päätöstä tulla ihan viereen, sillä suolla ei ole millään mittarilla ahdasta. Liekö ollut alkuperäinen tarkoitus, mutta hanhipari suorittaa ohi marssin. Myös pulmuset ovat saapuneet, näyttävästi yli 200 linnun parvessa. Vilkkaat tunturilapin pesimälinnut liikkuvat aktiivisesti ympäri suota. Aktiivisesti liikuin minäkin, joten nyt on aika vaihtaa takaisin passiivisempaan tarkkailumuotoon ja siirtyä jälleen kohti Liminganlahtea. Ja rasvata vielä punakaksi hangilla palannut päälakiparkani. Suuntaan samalle tornille kuin vajaa viikko sitten. Kappas ha, linnut ovat palanneet, vaikka jäätä on vielä. Vesilintuja on runsaasti ja se kuuluu. Kahlaajia on maltillisempi määrä, mutta niitäkin löytyy jo useampaa lajia. Tämä on kuovi, mutta taustalla ääntelee taivaanvuohi sekä harvinainen mustapyrstökuiri. Myös lokit pitävät ääntä, varsinkin naurulokit. Ilta kauniissa auringonlaskussa on tunnelmallinen. Kosteikko hiljenee yöksi hieman. Ruoka maistuu kuitenkin vuorokauden läpi. Ja jos maisema iltapalalla oli punainen, aamupalalla se on sininen. Uusi päivä meinaa valjeta aurinkoisena, mutta pilvet peittävät taivaan. Tulee taas viileämpää. Hanhet täyttävät yhä peltoja, sillä lunta pohjoisessa riittää. Kuoveja ja töyhtöhyyppiä näkyy pelloilla vajaa viikon takaiseen verrattuna nyt useampia. Töyhtöhyyppiä näkyy täälläkin. Ne ovat vallanneet reviirejä ja taistelevat nyt varisten kanssa.
Takaa ajettaviksi kävisivät muutkin linnut, mutta varikset ja korpit hyppivät eniten silmille. Vehreys lisääntyy päivä päivältä. Lentävien hyönteisten määrä on toukokuun alussa vielä vähäinen, mikä pitää hyönteisiä syövien lajien määrän maltillisena. Pajusirkku pärjää aikaisessa keväässä, sillä se voi käyttää ravinnokseen myös siemenravintoa. Merihanhet saapuivat aikaisin varaamaan pesäpaikkoja. Niitä ei kuitenkaan jaeta saapumisjärjestyksessä. Kanadan hanhi, tuttavallisemmin kanukki, osoittaa kilpailijoille pohjoisamerikkalaista kovuutta ja häätää merihanhet muualle haaveilemaan pesäpaikasta. Viimeksi kun mä kävin täällä, silloinkin oli kylmä, mutta nämä lehdet oli ihan vielä pieniä silmuja. Mä luulen, että pari viikon päästä ne on ihan täydessä lehdessä ja nyt on vielä hyvä hetki käydä yytsimässä lintuja noista puuden latvustoista ennen kuin ne on ihan lehtien peitossa. Ihan kiva havainto oli pari pikkujoutsenta kellumassa tuossa vanhan kaupungin lahdella ja muutamia uusia lajeja oli tällekin päivään, kun kuulin sirittäjän ja mustapääkertun tuolla metsässä laulevan. Mä luulen, että pari viikon päästä täällä on jo huomattavasti enemmän laululintuja ja varmaan kuuluu esimerkiksi satakielen laulua tuolta kosteikon puolelta. Mutta ennen sitä on välttämätöntä käydä katsomassa, miten kevät etenee sisämaassa, sen metsissä ja järvillä. Paras aika vuodesta, sanoi sammakkokoiras ja kiipesi selkään. Äänimaailma paljastaa, että järven ranta on täynnä kurnuttavia sammakoita sekä urputtavia rupikonnia parittelemassa. Sateen jälkeen järven pinnalle on ilmestynyt vesimittareita. Ne kärkkyvät pienempiä hyönteisiä ravinnokseen. Rannalta löytyy myös vastikään saapunut rantasipi. Kärkynnän ohessa on mukava keikutella pyrstöä. Rannalla ruokailee myös laulujoutsen. Pitkän kaulansa ansiosta se yltää noukkimaan ruokaa pinnan alta sukeltamatta. Toukokuisina aamuina lintuja on äänessä jo runsaasti. Tämän laulunäytteen näreenlatvasta lurittelee rautiainen. Ja nämä töräykset ovat kurkien kommunikointia. Hiljattain saapuneen kuikan tavoin muutolta palaa jatkuvasti uusia lajeja, kun samaan aikaan ensimmäisillä on jo pesinnät pitkällä. Afrikasta saapunut sääksi on pitkän matkan muuttaja. Taitava saalistaja lekuttelee ilmassa ja syöksyy yhtäkkiä päistikkaa veteen. Napa kymppi ja sääksi poistuu järveltä kalakynsissään. Saimaalla puut alkavat vasta pikkuhiljaa vihertää. Pesimäpuuhot ovat kuitenkin alkaneet, ja yksi jos toinen luoto tai saari on jo varattu. Tai ainakin yritetty. Kalalokki häätää suuremman selkälokin tiehensä. Omia valintoja puolustetaan. Etelä-Afrikasta palanneet kalatiirat taas hätyttelevät toisiaan. Taitavilta lentäjiltä käy niin hyökkäys kuin puolustus. Lokkeja näkyy tuolla luodoilla ja pienillä kivillä pesimässä. Kuikan huuto. Kuulunut monta kertaa. Härkälintuja, muutama pari. Joutsenia lentää aina silloin tällöin tästä yli ja välillä kuuluu kaulushaikaran puhaltelua. Vedet on vielä tosi kylmiä. Viime yönä oli pakkasta, vaikka ollaan jo pitkälle toukokuussa. Tämmönen oli Saimaa. Järvi-Suomessa päivä on pidempi kuin etelärannikolla ja kevät kirii koko ajan.
Etelästä saapuu vielä runsaasti lisää lajeja, kunhan tuulet muuttuvat. Se tarkoittaa myös yölämpötilojen nousua ja siirtymistä termiseen kesään. Sen myötä koittaa aika toivottaa keskuutemme se jokavuotinen vitsaus. Hyttyset. Maisema Viikissä on muuttunut jo toden teolla. Joka puolella on vihreää ja lintujen laulu kantaa kaikkialle. Hyönteisiäkin riittää jo mukavasti syötäväksi, jos siis niistä pitää. Yksi kerrasto riittää nyt pitämään koivet lämpöisenä, eikä näpit enää punota, jos lähtee ilman hanskoja ulos. Yltäkylläisyys luonnossa vain lisääntyy päivä päivältä. Se onkin linnuille hyvä syy palata Pohjolaan. Linnuista kiinnostuneelle korvat ovat pian silmiä parempi havaintoväline. Syy sille on ilmeinen. On se aika lailla täydessä lehdessä, eikä näy tuonne latvoihinkaan oikein enää. Lämminkin on. Eli just niin kuin me ennustimme. Paljon tapahtuu koko ajan. Tässä kun on koko kevään kiertänyt, niin on saanut nähdä kyllä kaikenlaista. Ei ole kauan esimerkiksi siitä, kun ensimmäiset joutsenet saapu vasta tonne pohjoisen hangille. Ja täällä samaan aikaan jo pääskyt saalisteli hyönteisiä. Aikamoiset bakkanaalit on tuossa taustallakin nyt menossa. Tervapääsky on vielä näkemättä ja kuulemattaan esimerkiksi satakieli, jota mä viimeksi vähän uumoilin. Se on toisaalta vähän semmonen yölaulaja, että mä taidan tulla tänne illalla uudestaan kuuntelemaan, josko se olisi silloin äänessä. Ei siis julisteta kesää ihan vielä alkaneeksi. Ruskosuohaukka on tuttu pesimälintu kosteikolla ja korppi varsin tuttu kiistakumppani. Tuttuja pesimälintuja palaa päivittäin ja toukokuussa Suomeen muuttaakin yksilömääräisesti eniten lintuja. Samaan aikaan hätäisimmät aloittavat jo syysmuuton. Viimeisimpinä saapuu yölaulajia. Ne eivät hurmaa kumppania höyhenpuvullaan, vaan laulullaan. Tämä hurmuri on Ruokokerttunen, kenties alueen aktiivisin laulaja. Nyt olen etsimässä kuitenkin satakieltä. Keskellä ruovikkoa on metsäsaareke, jonka viereen jään kuuntelemaan. Se ei kauaa punnitse kärsivällisyyttäni. No niin, ja sieltä tuli. Vähän ujosti kuuluu, en tiedä tallentuuko kameralle, mutta nyt enää tervapääsky, niin voidaan julistaa kesä virallisesti alkaneeksi. Ja näin päättyy tämä kevätseuranta. Taitaapa olla kaikista lajeista, ainakin melkein jo ensimmäiset yksilöt saapuneet. Muutto ei ole kuitenkaan vielä ohi, vaan esimerkiksi arktisten vesilintujen muutto jatkuu ihan tänne toukokuun lopulle, kunhan vaan pohjoisessa olosuhteet mahdollistaa sinne etenemisen. Mä kiitän nyt mielenkiinnosta. Aion vetää pikkasen happea tässä kohtuu intensiivisen kevään jälkeen ja 200 lajin haaste pysyy totta kai käynnissä koko vuoden. Tällä hetkellä on kasassa 141 lajia. Ensi kertaan. Kattokaa lintuja.